Hei rakkaat ihmiset, täällä on Aikkuli Adams. Olette ehkä kuulleet pikkuserkustani Morticia Adamsista. Se hänen pikkutyttönsä Wednesday on niin hurmaavan, valloittavan, murhanhimoinen. Niin, ei me kaikki emme ole yhtä tunnettuja ja kuuluisia kuin tämä tietty osa Adamsin perheestä. Eihän kaikki tietenkään voi olla kuuluisuuksia. Mutta vaikka mieluusti pysyttelenkin hieman enemmän taka-alalla, niin olen kuitenkin päättänyt tulla tänne kokeilemaan tätä ASMR:ää. Kyllä, aion nyt tällä videolla tehdä teille muutamia minun kaikkien aikojen lempiääniäni. Kyllä. Ne ovat sellaisia, joista tulee mieleen kuolema ja kärsimys. Eli aivan ihania. Aloitetaan. Ai mitä sulla soi? Veitseni kaivasikin jo hieman teroittamista. Olisipa joku, johon testata tätä. No. Olkoon se riittävän terävä. Saitte hieman ensimakua tästä tulevasta videosta. Kyllä, toinen aivan ihastuttava ääni. Joo, kyllä. Sulosointuja. Kyllä, oikein ihanat väristykset, niin tingleiksi, ketä niitä kutsutte, tulee tuosta äänestä. No, tämä on hieman kesympi ääni teille muille. Teippirullalla voi kätevästi esimerkiksi tukkia uhrin suun sillä aikaa, kun etsii sopivaa veistä. Valloittavaa. Aivan. Kyllä, tuolla teippirullalla ei ole hetken ollut käyttöä, mutta tämä on minulle tunnearvoltaan varsin erityinen esine. Täällä ei suinkaan ole mitään vitamiineja. Pitäisi tehdä vähän hienompi tästä purnukasta. Olen säilynyt tähän purkkiin vihollisteni hampaita. Ihana muistella niitä aikoja.
kyllähän tässä jo ihan suorastaan herkistyy, kun miettii noita ihania aikoja. Ai että, suokaa anteeksi. Voi. Paluu noihin ihaniin hetkiin, mutta aikamme alkaa olla lopussa, mutta olen säästänyt parhaan viimeiseksi. Tämä kuulkaas tätä. Ai niin ihana ääni. Tätä voitte sitten soittaa minun hautajaisissani. Voisin jatkaa loputtomiin tätä ihastuttavan äänen tekemistä. Vaikka loputtomasti. Mutta jääköön tämä nyt tähän. Oli oikein mukava tutustua teihin kaikkiin ja oikein kauhistuttavaa Halloweenia teille kaikille.